Mulla on aina mitään pahuvaa, kun tälkätä lekkana. Mua en heilan koulus, kos nuppastusle ollu jotain eppu, kun kostike eräsäis maailmis. Tappi tavvikoulun ei le tälkätä uhkaus pahtaikkis. Imaas tälki lehjo tappi. Olen Sammol ja pohtsi luhte len iesvaasian ko luontu reuta. Täällä joutuu spira arktisa ja kalkkan elli sinkkuin, kenellin vuosta jettin nohka tai pivvaleppu maailmis. Täällä muihtelus tai holmuipirra, ken ellin tal sutta. Tähle kalahklit nunat. Inu ihtei tuotaka. Mu vaikka ahle jienä ja kalmansa koulu, tälle muuallakaan tiehke pivvalihkeetin. Len on ja kullan, ah taas laktaten paikkin olles maailmis, missä suttaa kehjotaneemus talkumin maailmilekkana. Ja olmohke horrohtaatte. Naa, sahta tatsat, ahte sinellin le sutta. Kamla. Len ollen kihlokkuessa kuslossua kilaati. It's hard. Okay. Eile kallo olemo maailmiis ke horrona tavvintiko kihlokkia saaraa vehka. Taappi kalkka mua leelli sinkuin inuihta biutin. Asek puhin jään kädenään jään ukiik arisan puhin jään iräti nennyn jään takko intittää. Tähle paikki, kos merra lepiet muvarka. Ja ilmi tähdä häftu johki toimi. Eli tappele mannan huipuori. Tää on raatsain. Tällä on erinomais veilasvuota, huolekin piutui kihlokkin ja subartnin anessi. Tappele piutu tehaleemus ossi ellimis. Vain jos ei piutte, teille piepmu. Tarvi! Täällä hulkuori, lekkäisä. Tenkale kalmo. Kalhama ei kuulhalle, vaikka saakas tehty kappakin kiela.
Mu vai vel porukkulhalle, te lohpida hansa tulokko. Se oli kuva siitä hainaappi, kimahta erää, kun sinne etsä kiellä kalahlisut. Ja kui korra on mulle. Ja me on niin... Ja me on niin pinatti. Pinatti Se on kultoon itse. Jala klemoufta. Oh, ne lain puolella semmuspäivi kuhki haikai. Kolmalla puolella sehki. Muduille tämän talviille myös erinomais asia siinä. Mutta täällä viimassa jäkkä tämän verran puolella tuosta tolle piutu. Nami! Mut mii kevää jos todjo, takkarilmi. Tää niin tuosta juurtiikin. Keti! Vahkistaka pisani peenäkä. Tää vaaruit asiis jeng. Toutaa ku jeknä lihka. Sitä asiis jeknä. Kunnaa jeknä. Kyllä. Mun ei mennä minuun. Jaa. Jaa neunnaa. Kyllä on kyllä nuusokka. Mulle pähti kohtaan, kui isä kallesta lannut aujaa, kun laavi. Talhki leidä näitkin uimassa. Piltu aikuta luottamaan mankkain maanun. Vain asis jengän ala ei peisa peetnäki, kun ikivel fatna sinke. Minusta raikki hienes. Jorju pohtaan ja voinga taitta suli akti tingus. Tämä on piltu vokille hinu yhtä vahvaa jätnä pernas. Tuo hyisä jaki aiki. Ja, vauna, puhungaan edin matattu. Tämä on semmoinen kiemmet, mäsinaa, sel. Come on.
kaut. Ai. Tää naikki, kalvortasi sihki piuti ja jätnä pierna tauji putussi tihti. Ku jätnä laashaas pivvali keitsil, te pastan jordju tahka hän huingan raikki. Ja miis levattu su tehti maraikain jordju ihta. Ja mukko, joka taaka imaktaa kanne juoni. Tää Ei ole vielä älynäkin Jujjoni äsken. Pianna teimmo. Jorjo ei huottaa se. Ja tämä on ruisatta. No se on piirtu. Outel kalaa vetsi kotiin lokemaan Jorjo johta piirtuus. Mun haikki lehriöutan. Kienot. I was young enough to be a young man. Te saatte peetnä kai ne alku. Ja min? Naa, min fehti tuossa pirki. Ihtin le pakku liikustuva. Ja mikä? No, pjattin inne me uuden ajan täällä. Ja kastetaan apuma. Tämän norihangin netsäppi tämä hittokoonaa. Sitäkään. Idag är det en annan tapp.
siis härtias. Mutta meikä ne sitä usko kiennäin. Kiennäin saa. Saaramuassa kituulla ohpa tolos mahtui. Kuhki sellimis leso ainaan suoraan nuppaistusai. Keskikäteen on, missä minä olen saatu. Issi, mikin on ja mitä. Mä annan minä tämän issi tämän pohon. Mä en pohon. Aina kaikki teinät. Okei. Saatu. Usuinan, niin issi minä loppin. Amen atangata. Enää minä olen annettu. Sen päätin yksi. Tää saatte fiina. Puksalhanski. Tippmaa saat. Vaikka Elli kuhkalakaan ja olles ahpille kaskan, teille hoftalaakaan saani. Juolkkiis muusle kaama, suusle kaamikki. Lennup amia. Puusip amia. Takammutsep amia, ussuup amia. Ussuinnan otetapet. Otsu tän kiu, innen kiu, tää otsu jäsiu, kidesu. Otsu tää, se pingin sen pennät saadiu, tunin saadu. Täh nahki maisatta pibbun, tehty alvulla Saara kauppolomai. Tahle tehällä sisä pohtu kolkavasti jaafu ja kaafi ja erävastu piemmui. Kuslossa kyllä kuasi maailmi taviimuskilli. Tapporun jäljit johti olmo ja kaftit johti pennäkään. Tämille tehdään alas tappe. Täällä tälläkin. Tää on pirra saakas, tää jo juokas. Ei unkelakka. Ai unkelakka. Ja juokakta vaasia imaas tälläkin. Ei tommitsää. Ja katsotin soppaan tää. Ksin. Sit se on tappu. Mä olin soppappu. Sos. Iden pinja. Piatengi sitä. Äkin nesmätsin. Avaava mäni pampi. Tätä on sijaamme tätä, kun mie asakannin kyllä avaava mäni. Voisin pitää kappin ynnään nyt sinukin. Narissa kannaati. Tän pingan päivä. Narissa kannaati. Tämä kakin. Tokkaa. Itä itten narissa on sikusakkaan. Mä olin saamikki. Että kun on Vaikka kihlok ja jalak johtipa tain tuoltakin juohki päivi, teille tahvaari ammassa sunnoita. Tahvaari lelemas tsihkojuvun.
juhti vihtalo tuhaa jälki. Mulla tää liihtää on kotas tuora jehki, mikoksi olis kalahklit nunat. Sotta, tän olta talhkaa takas. Avani, tän niekohtsa avani täysi rappu. Mä en, se on mun etänikö. Mä en, se on mitä, se mä etän aina kämpyy. Kulhan, kun lähjehki sutta, teillä on ollut äänäkko jalak ja kihlokelli mireuta. Jehki, lennu issoras tuorat, ahko ennusteimi mieltä olla sille suttaan taas vidalohjaki keitsin. Te loktani meirat kiechan metterin olles maailmis. Jälleen kullan, ahko mattiaki keitsin, meirra loktana tusse metterin. Te saatte juohtiin miljun olmo ruoftu, meira uollai. Maka pitää siirtää miltini. Hän on tahtunut mitkään, ei noin anna. Pinjappi. Onne. What is this? Sinangang. Takaya ko kaba. Kaya. It's I don't know what it is. Chushunipaga. What does it taste like? Ay borra. Nalkis. Oh, nakalaita arpuspe nakahnealaku. Thank you.
Tuttu! Kun olen harjaanan Pirke Luonttus, teillä on otsun erinomaa sveijolasvuota, huolekin piutui kihlokkin ja supartnin anessi. Taappele piutu tehaleemus oo selmis. Vain jos ei piutte, teille piemmu. Varmi! Täällä hulpuori, lenkkäätsä. Lenkälle ei kalmu. Kalhama ei kulhalle, vaikka saakaste ne kappakin kiellä. Mun vai vielä puoru kulhalle, te lohpita hansa tulko. Se oli kuin siitä haina appikin mahtajaa, kun sinne etsä kiellä kalahlisut. Ja kui porra on mua. Ja mä oon niissä. Mä oon niin pinottiinkama. Pinottiin nyt aiku. Se olis kuitua aiti. Jalaklemoufta. Oh, ne lain puolasemuspäivi kuhki haikai. Kolmalo puolalaiset sehki. Muutuille tämän talviilemas erinomais asi siennä. Mutta talvi immaisen jäkna tämän verran puolella tuosta tolle piutu. Nami, nami! Muh mii kevo jos todjo, takkarilmi. Tanin tuosta jurtihki. Jäti! Thank you.
Vahkistakaa pisani pennäkä. Tää vaaruit asiis jengi. Toutaa kun jengiä liikaa. Sitä asiis jengiä. Kunnaa jengiä. Kyllä. Mun ei mennä jengiä. Jää. Jää neunnaa. Kyllä on kiitin osa. Kiitän noin. Kiitän. Kun aika jatan, niin tämä on näin. Saarissa. Tämä pitää. Saarissa. Peruskähtää siis jengä, te min ferehte joetki. Haakka pieni. Puolas lei kai holmai husti. Mulle pähti kohtaan, kun isä kallesta lanut aujako laavi. Aikin olles maailmis, mis suttaa keh jodaneemus talkumin maailmi lekkana. Ja olmohke horrohtaatte. Naa, sahta tatsa, ate sinellin le sutta. Gamla. Len ollen kihlokkuessa kuslossua kilaasi. It's hard. Okay. Eile kallo olmo maailmiske horrona tavintiko kihlokkia saara vehka. Taappe kalkka mua leelli sinkuin inuihta biutin. Asek. Puhin jään, kädet on jään, ukiikku äärisän, puhin jään, iläsi nennyn jään, takko intittää. Tää paikki, kos merra lepiät muvorka. Ja ilmi tähti häftu johki toimi. Eli taappele mannan huipuori. Tää on raatsäin. Mulla on aina mii tahpahuva, kun talhkata lekkana. Mua en heilan koulus, kos nuppastusle ollu jodaneppu, kun kostike eräsäis maailmis. Tappi tavvikoulun ei le talhkata uhkous pahtaikkis. Imas talhki lehjotappi. Molen sammol. Ja pohtsi luhte len iesvaasian ko luontu reuta. Tallen joutuus pirra arktisa ja kalkkan elli sinkkuin, kenellin vuosta jettin nohka ta bivva leppu maailmis. Tahla muihtelus tai holmui pirra, ken ellin tal sutta.
Tahle kalahklit nunat. Inuihtei tuoutaka. Mu vaikka ahle jienä ja kalmansa koulu, tälle muuallakaan tiehke pivvalihkeitsin. Lennan ja kullan, ah taa laktatinpa. Tal kihlee lanait kinuimmasa. Piutu aikuta luonnon mankkain maanu. Vanha asisiengan ala ei peisa peetnäki, kun ikivel fatna sinke. Tal minohta raikki hienes. Njorju pohtahan ja voinga taitta suli akti tingus. Tam piutu vokille hinu ihta vahpa jetnä pernas. Tuha hyisä jaki aiki. Ja, kuva una, puhunga on edelleen matattu. Tämä. Kari sinna. Mä sinna. Tuh. Ja. Yeah.